Moikka vaan! Ja tervetuloa tämän tuoreen videon pariin. Täytyy heti tähän ensi alkuun sanoa, että mun piti kuvata tämä video jo pari päivää sitten, mutta tuo väärinajattelija podcastin tuore pilottijakso teetti mulla niin paljon töitä, että mä en ennättänyt tätä videoa aiemmin tällä viikolla tekemään. Mutta parempi myöhään kuin ei milloinkaan, koska aihe on erittäin mielenkiintoinen. Ja tässä videossa mulla on käsittelyssä Iltalehden artikkeli, joka julkaistiin 7. päivä maaliskuuta, eli tämän viikon tiistaina. Ja tuossa artikkelissa on haastattelussa Helsingin ja Uudenmaan sairaanhoitopiirin infektiolylääkäri Asko Järvinen. Ja tässä haastattelussa Järvinen lataa melkoisen täyslaidallisen tiskiin tästä Suomen koronapolitiikasta ja miten asioita on hoidettu tässä viimeisen kolmen vuoden aikana. Tämä kulunut viikko on ylipäätään ollut todella hurja, koska viime viikolla julkaistiin New York Postissa tuo artikkeli 10 myyttiä korona-ajalta, jotka on nyt murrettu. Viime viikonloppuna Iso-Britannia kuohui tuosta entisen terveysministeri Matt Hancockin viestiskandaalista ja noissa viesteissä hän paljastui, että Hancock oli käyttänyt koronaviruksen niin sanottua Kent-muunnosta ihmisten käytöksen manipuloimiseen. Ja monet seuraajani ovat pohtineet, että milloin tämä koronan jälkipyykki saapuu tänne Suomeen ja se tapahtui tällä viikolla. Ja otetaan nyt käsittelyyn tuo ylilääkäri Järvisen haastattelu. Ja tähän alkuun on totta kai hyvä muistuttaa, että jos sä tykkäät tästä videosta, niin paina tälle videolle yläpeukkua, ota tää mun kanava tilaukseen, klikkaa kellonkuvaa, saadaksesi ilmoitukset uusista julkaisuista, ja Jätä toki lähtiessäsi kommentit, mitä ajatuksia tästä ylilääkärijärvisen haastattelusta herää. Ja laita toki tämä video jakoon myös sun omissa sosiaalisen median kanavissa, jos koet tämän asian ja tämän koronan jälkipyykin tärkeäksi. Ja lähdetään nyt sukeltamaan tämän infektio järvisen haastattelun pariin. Se tosiaan julkaistiin Iltalehdessä. Tämän viikon tiistaina, eli 7.3. Mutta ongelma toki oli se, että tämä haastattelu oli maksumuurin takana ja on yhä edelleen. Ja tästä syystä monetkaan ihmiset eivät ole päässeet lukemaan sitä. Toki tuo haastattelu on herättänyt paljon keskustelua ja monet ovat jakaneet katkelmia tuosta haastattelusta muun muassa Twitterissä, Facebookissa ja Instagramissa. Ja mä ajattelin nyt, että mä käyn tämän. Infektio-ylilääkäri Järvisen haastattelun tässä läpi ja luen sen ihan kokonaisuudessaan teille, koska se ei ole mitenkään älyttömän pitkä. Ja otan sitten tuohon loppupuolelle omat kommentit, mitä ajatuksia mulla herää tästä jälkipyykistä. Ja yksistään otsikointi on erittäin hurja, koska tämä herra Järvisen haastattelu on otsikoitu Luottamus meni. Infektioylilääkäri Asko Järvisestä tuli koronapandemian aikana koko Suomen tuntema mies. Nyt hän kertoo avoimesti viime aikojen tunteistaan. Ahdistuksesta, väsymyksestä ja peloista. Niitä ovat aiheuttaneet myös poliitikot. Erittäin hyvä otsikointi. Mielenkiintoni heräsi. Lähdetäänpä liikkeelle. Tämä asia on ahdistanut minua, HUSin infektioylilääkäri Asko Järvinen puhuu nyt suoraan. Koronapandemian alkamisesta on yli kolme vuotta, mutta poliittinen peli kulisseissa jatkuu Suomessa edelleen. Tässä jutussa Järvinen puhuu avoimesti siitä, miten suomalaispoliitikot ovat jyränneet asiantuntijoita kuin Trumpin Amerikassa, miten Krista Kiuru on soitellut ja mitä tästä kaikesta voi pahimmillaan seurata. Wow. Tältä koronapandemian viimeisimmät käänteet ovat näyttäneet Suomen suurimman sairaanhoitopiirin infektioylilääkärin silmin. Usko mureni. Maaliskuun ensimmäisenä päivänä Meilahden sairaala-alue Helsingissä kylpee auringossa. Pussilakko on juuri alkanut, mutta ihmisiä on liikkeellä paljon. Potilaita ja henkilökuntaa harppoo sisätiloissakin ilman kasvomaskeja. Husin maskimuutos astui voimaan ystävän päivänä. Henkilökunnan ei tarvitse enää käyttää kasvomaskia ajanvarauspoliklinikoilla muutoin kuin hoidettaessa immuunipuutteisia potilaita tai potilaan niin toivoessa. Se olikin yksi viimeisistä koronapandemiasta muistuttavista asioista maskit kaikkialla sairaalassa. On mahdollista, että esimerkiksi infektiopotilaita hoidettaessa niitä käytetään sairaaloissa jatkossakin. Aika näyttää. Infektioylilääkäri Asko Järvinen asettuu kuvattavaksi käytävälle, jota reunustavissa huoneissa hoidettiin pääkaupunkiseudun ensimmäisiä koronapotilaita tasan kolme vuotta sitten. Nyt huoneet ovat autioita, hoitajia ei ole. Pula henkilökunnasta on tyhjentänyt kokonaisia osastoja. Hoitaja Pula on iso ongelma. Ihmettelen, miten vähän asiasta puhutaan julkisuudessa. Koronasta sen sijaan puhuttiin paljon. Nyt on tarkoitus puhua vielä kerran. Koko koronapandemian ajan rauhallisesti esiintynyt Järvinen on viime aikoina tiukentanut lausuntojaan. Kun perhe- ja peruspalveluministeri Kiuru, sosiaalidemokraatit, yritti alkuvuodesta ajaa ennakkotestejä Kiinasta tuleville matkustajille, Asko Järvinen jyrähti Helsingin Sanomissa, että kyseessä on poliittinen sumutus, Rajatoimet oli infektioasiantuntijoiden toimesta todettu tehottomiksi ja resurssisyöpöiksi moneen kertaan. Oli yllätys, että poliitikot lähtivät ajamaan niitä jälleen. Tutkittu tieto tuntuu muuttuneen Suomessa mielipideasiaksi kuin Trumpin Amerikassa. Tämä on ahdistanut minua. Se on vienyt uskoa suomalaiseen päätöksentekoon ja mielenkiintoa poliittiseen päätöksenteon seuraamiseen. Kiuru jyräsi hiljattain läpi myös Kiurun piikin, eli neljännen rokotekierroksen yksityisille toimijoille, vaikka THL on korostanut useasti, että terveet työikäiset eivät tehosteannosta vielä tässä vaiheessa tarvitse. THLn uusin ulostuloaiheesta oli vain muutama päivä sitten. Se oli sama kuin monta kertaa aiemmin. Keväällä ei tarvita uutta tehosteannoskierrosta. Silti yksityiseltä tehosteen voi hakea. Se on puhtaasti poliittinen rokotus. Sillä rokotetaan pelkoa, ei tautia vastaan. Järvinen sanoo. Tästä Järvinen on hyvin huolissaan. Suomen rokotusohjelma on vuosikymmenten ajan ollut menestyksekäs, sillä kansalaiset ovat voineet luottaa, että asiantuntijat ovat pohtineet hyödyt ja haitat tarkasti. Rokotus on lääketieteellinen toimenpide, joka annetaan usein terveelle ihmiselle. Siksi siitä saatavien hyötyjen pitäisi olla isot. Sellaiseksi ei riitä se, että jollekin tulee rokotuksesta parempi mieli. Tässä viedään luottamus suomalaiseen rokotusohjelmaan, lääkearviointiin, poliittisiin päättäjiin ja ylipäätään viranomaisiin. Lyhytnäköisen poliittisen edun tavoittelun nimissä uskottavuutta ja luottamuspääomaa on viety aika paljon heikompaan suuntaan järvinen lataa. Ja sitten on vielä yksi asia, joka hiertää erityisesti. Korona on edelleen yleisvaarallinen tartuntatauti. Ja koska haluan pitää tämän videon suhteellisen lyhyenä, niin hyppään nyt tässä haastattelussa Asko Järvisen yksityiselämää koskevan osion yli ja palataan tuonne kevääseen 2009 ja Sika-influenssa-pandemiaan. Sitten tuli vuosi 2009, Sika-influenssa ja mediahuomio nousi jälleen uusiin sfääreihin. Mutta sekään ei ollut mitään verrattuna kevät-talveen 2020, kun koronapandemia iski. Infektiosairaudet on siitä poikkeava erikoisala, että tartuntatautien uhka koskettaa potentiaalisesti jokaista kansalaista. Kun pelko lähtee liikkeelle, se vyöryy helposti paniikiksi. Tästä syystä Järvinen on jaksanut kommentoida koronaan liittyviä asioita mediassa ensin päivistä, sitten kuukausista ja nyt jo vuodesta toiseen. Pelot vaikuttavat paljon tällaisessa tilanteessa. Poliitikoissa ja asiantuntijoissakin on ollut heitä, jotka ovat pelänneet voimakkaasti. He ovat olleet tiukkojen sulkujen kannalla. Silloin ihminen haluaa lievittää omia pelkojaan eikä katsoa kokonaiskuvaa. Aika hurjaa. Järvinen toivoo, että rauhallisuudella ja faktoja kertomalla hän voi vaikuttaa yhteisön toimintaan ja hillitä pelkoja. Se on tärkeää työtä ja sen avulla tätä on jaksanut. Mutta viime aikoina järvisestä on tuntunut yhä useammin, että hän taistelee tuulimyllyjä vastaan. Jo aiemmin mainitut rajatoimet ja kiurun piikit eivät ole ainoita esimerkkejä. Ja sitten mennään tällaisella väliotsikolla kuin Todellinen Long Covid. Alkuvuosi 2022 oli eräänlainen käännekohta Suomen koronataipaleella. Omikron vyöryi joululomien aikaa vauhdilla maan yli. Alkuvuodesta sosiaali- ja terveysministeriö piti kuuluisan Long Covid-tiedotustilaisuutensa. Tiedotustilaisuudessa ilmoitettiin ministeri Kiuru johdolla, että lasten palaaminen kouluun ei ole turvallista. STM sanoi haluavansa koululaiset jälleen etäopetukseen. Infektioasiantuntijat tyrmistyivät täysin. Järvinen ja joukko muita infektiolääkäreitä kirjoitti avoimen kirjeen, jossa ajatus etäopetuksesta torpattiin suorilta. Lapsiin kohdistuvia rajoituksia pidettiin paitsi hyödyttöminä myös kohtuuttomina. Asiantuntijat ovat puhuneet jo pitkään ennen tätäkin, että lapsia ei pitäisi koronan nimissä enää rajoittaa. Eikä varsinkaan siinä vaiheessa, kun riskiryhmät on saatu rokotettua. Silti lasten elämää rajoitettiin pitkään. Oli etäopetusta, harrastussulkuja ja maskeja kouluissa. Se on se todellinen long covid ja todennäköisesti kauaskantoisin virhe, joka tässä on tehty. Sillä vaikutetaan uusien sukupolvien kehittymiseen ja todennäköisesti eniten juuri niihin, joilla ongelmat ovat muutenkin isoimpia, eli syrjäytymisen vaarassa oleviin, Järvinen sanoo. Etäopetusta ei saatu enää tammikuussa 2022 läpi, mutta sen jälkeen Kiuru ilmoitti, että jatkossa koko koululuokka joutuu karanteeniin yhdestäkin tartunnasta. Tämä kaatui nopeasti omaan mahdottomuuteensa. Järvisestä on hämmentävää, miten tämänkaltaisia joukkokaranteenejakin yritettiin pitää yllä, vaikka asiantuntijat olivat puhuneet pitkään myös niitä vastaan. Nyt ajatus käytännössä oli, että isoja joukkoja asetetaan karanteeniin yhdellä leimauksella. Kuunnelkaa. Järvinen muistuttaa, että karanteeni. Pitäisi aina pystyä perustelemaan erittäin hyvin. Sehän on oikeastaan sama kuin pidätys. Siinä viedään ihmisen perusoikeudet ja vapaus. Ja hypätään seuraavaksi. Tällaisen väliotsikon alle kuin tilinpäätös tekemättä. Jos ja kun poliitikot saavat poliittista nostetta kriisien kovista päätöksistä, niin ovatko seuraavan pandemian toimintamallit näitä samoja yhteiskunnan sulkupäätöksiä, ilman että tiedämme, toimivatko ne? Sitä pelkään. Järvinen sanoo, että Suomen perustuslain ansiosta pahimmat ylilyönnit jäivät tekemättä. Esimerkiksi ulkonaliikkumiskielto törmäsi siihen. Ulkona liikkumiskielon ajatteleminenkin tuntuu järvisestä jälkikäteen absurdilta. Tällaiset toimenpiteet olivat aiemmin tuttuja totalitaarisista valtioista. Nyt niitä haluttiin Suomeenkin. Siksi Järvinen haluaa puhua myös siitä, että korona on edelleen yleisvaarallisten tartuntatautien listalla. Tavallisen kansalaisen arjessa status ei juuri näy, mutta kulisseissa infektioasiantuntijat ovat olleet asiasta huolissaan jo pitkään. Joukko johtavia lääkäreitä esitti jo viime vuoden marraskuussa, että koronavirustaudin yleisvaarallisuus pitää poistaa välittömästi jo syyskuussa tartuntatautien neuvottelukunta oli katsonut yksimielisesti, että kriteerit eivät täyty. Luokituksen ylläpitäminen lisää terveydenhuollon hallinnollista taakkaa ja syö resursseja kertyneen hoitovelan purkamisesta. Suomen lain mukaan tartuntatauti on yleisvaarallinen, jos taudin tartuttavuus on suuri, tauti on vaarallinen ja taudin leviäminen voidaan estää sairastuneeseen tai altistuneeksi epäiltyyn kohdistuvilla toimenpiteillä. Asiantuntijoiden mukaan kaksi viimeistä eivät ole täyttyneet pitkään aikaan eikä ensimmäinenkään enää. Meillä ei ole käytännössä ollenkaan koronapotilaita. Järvinen kertoo HUSin tilanteesta. Jopa oikeuskansleri on linjannut, että yleisvaarallisuuden kriteerit eivät täyty. Silti koronavirus pysyy yleisvaarallisten tartuntatautien listalla. STM on perustellut tätä muun muassa maailman terveysjärjestö WHO on lausunnoilla. Kuunnelkaa. Ihmettelen, jos WHO on lausunnot ylittävät Suomen lait, jos sosiaali- ja terveysministeriö tekee laista tulkintakysymyksen, niin miltä tuntuisi, jos esimerkiksi oikeusministeriö tekisi saman? Ja siirrytään nyt haastattelun viimeiseen osioon ja väliotsikon Rapiaa on tullut alle. Järvinen sanoo käyvänsä julkista keskustelua myös kollegoidensa puolesta. Pitkä kokemus tuo turvaa, eikä Järvinen käytä esimerkiksi sosiaalista mediaa. Se on säästänyt pahimmilta myllerryksiltä. Moni ottaa raskaasti, kun oma asiantuntijuus kyseenalaistetaan. Pahimman kriisin väistyttyä Järvinenkin on huomannut voimiensa vähentyneen. Kyky tarttua ja ryhtyä on selvästi heikompi kuin aiemmin. Pitkän uran aikana oli ehtinyt jo tottua siihen, että Suomessa poliitikot luottavat asiantuntijoihin, pyytävät asiantuntijoilta lausunnot ja tekevät vasta sen jälkeen poliittiset päätökset. Siitä tunsi ylpeyttäkin. Nyt moni asia tuntuu muuttuneen. Järvinen sanoo tietävänsä, että kiurulla on ollut tapana soitella sairaanhoitopiirin johtoon, jos hän on lausunut julkisuudessa asioista eri tavalla kuin STM on halunnut. Rapiaa on niin sanotusti tullut. Myös Husin johtaja ylilääkäri Markku Mäkijärvi on kertonut kiurun puheista kirjassaan Koronapeli. Krista Kiuru soittaa illalla kovin tyytymättömänä. HUSin asiantuntijoiden lausunnot viime päivinä ovat hänen mielestään jakaneet väärää viestiä. Mäkinen kirjoitti yhdestä alkuvuodesta 2022 tulleesta puhelusta. Palataan vielä Asko Järvisen kanssa sille tyhjälle käytävälle, joka on suljettu hoitajapulan takia. Koronapandemian aikana puhuttiin, että terveydenhuollon resurssit ovat avainasemassa seuraavassa tartuntatauti-kriisissä. Poliitikot puhuivat kauniita lauseita tehohoitopaikkojen nostamisesta. Jos seuraava pandemia alkaa huomenna, ovatko resurssit paremmat kuin koronapandemian alkaessa? Eivät. Ne ovat todennäköisesti jopa huonommat. Ja otetaan tähän loppuun vielä Iltalehden kysymys sosiaali- ja terveysministeriölle. Miksi korona on edelleen yleisvaarallinen tartuntatauti? STM:stä vastattiin sähköpostitse seuraavasti. Sosiaali- ja terveysministeriö arvioi jatkuvasti tilannetta ja katsoo, että tällä hetkellä COVID-19 täyttää edelleen yleisvaarallisen tartuntataudin kriteerit. Ministeriö korostaa, että taudin yleisvaarallisuus ei automaattisesti edellytä yleisvaarallisuuteen liittyvien toimivaltuuksien käyttöönottoa, eikä itsessään vaikuta sairastuneen tai sairastuneeksi epäillyn oikeuksiin, vaan viranomaiset arvioivat aina tapauskohtaisesti, täyttyvätkö perusoikeuksien yleiset rajoitusedellytykset kyseisessä tapauksessa ja tilanteessa, ja onko mahdollinen perusoikeuksia rajoittava toimenpide välttämätön, oikea suhtainen ja tehokas taustalla vaikuttavan tavoitteen saavuttamiseksi. Mä en oikeasti meidän ymmärtää, mitä mä luin, mutta tämä oli sosiaali- ja terveysministeriön selkeä, ei ollenkaan kapulakielinen lausuma. Ja tällainen oli tämä Asko Järvisen haastattelu Iltalehdessä. Uskalla väittää, että koronan jälkipyykki on käynnistynyt myös Suomessa. Näyttää sille, että tämä COVID-19 on maailman politisoitunein virus. Asiantuntijoiden näkemykset ja lausunnot on täysin ohitettu ja näitä rajoituksia, säännöksiä ja toimia on tehty tyystin poliittisin perustein. Ja toki kun me elämme vaalikevättä, niin nyt tämä kaikki nousee pintaan ja meidän hallituksen tekemiset nousee myös käsittelyyn. Ja tässä totta kai peräänkuulutan kaikkien meidän kansalaisten aktiivisuutta. Tätä jälkipyykkiä täytyy nyt käydä. Meidän täytyy katsoa, ovatko nämä toimet olleet kohtuuttomia ja jos näitä toimia on tehty, puhtaasti poliittisin perustein, unohtain asiantuntijalausunnot, niin silloin me ollaan todella pelottavalla polulla. Meillä on todella monia asioita selvitettävänä tällä hetkellä, ja koronan jälkipyykki on nyt vasta alussa, ja luulen, että tätä uutisointia tulee ihan joka päivä. Ja tähän loppupuolelle, Mulla on sulle tämä tuttu pieni pyyntö. Jos sä tykkäsit tästä videosta, niin paina tälle videolle yläpeukkua, ota tää mun kanava tilaukseen, klikkaa kellonkuvaa saadaksesi ilmoitukset uusista julkaisuista, laita tää video jakoon sun omissa sosiaalisen median kanavissa ja jätä loppuun toki myös kommentit, mitä ajatuksia sulla heräsi tästä Asko Järvisen haastattelusta ja tästä koronan jälkipyykistä. Mikä on seuraava askel mitä tässä tapahtuu? Luulen että niin sanottu vastuun pakoilu alkaa nyt aika laajalla rintamalla, mutta sitä voimakkaammin meidän täytyy vaatia, että nämä asiat kohdataan ja kaikki nämä toimet ja päätökset otetaan käsittelyyn. Mä haluan kiittää kovasti, että olet katsonut tämän mun tuoreen videon ja tähän loppuun totean tuttuun tapaan, että nähdään seuraavan videon parissa. Moi moi.